päässyt koulutuksiin. Ainakaan vuoteen. Tää on ihan surkea työnantaja. Täällä ei kehity ollenkaan. Mä etsin kyllä uuden työpaikan. Kuulostaako tutulta? Erityisesti nyt, kun työntekijöistä on kova pula, me ei haluta menettää yhtään ihmistä tällaisten väärin ymmärrysten takia ainakaan. Se, miten tämä väärinymmärrys korjataan, siitä puhutaan tällä videolla. Mun nimi on Karoliina, mä oon uuden työn puuhanainen ja tällä kanavalla puhutaan työn tulevaisuudesta. Jos sä oot ollut siinä ennenkin, niin ihana, että oot siinä jälleen. Toivottavasti on ollut hyvä päivä. Ja jos sä oot uusi, niin lämpimästi tervetuloa mukaan. Muista pistää kanava tilaukseen, jos nämä teemat kiinnostaa, ja peukkua, jos tästä videosta saat inspiraatiota. Tällä videolla puhutaan siis siitä väärinymmärryksestä tai epäsuhdasta, joka syntyy siitä, että samaan aikaan me opitaan meidän työssä aivan valtavasti asioita, ja sitten samaan aikaan yhä edelleen työntekijät hyvin usein kokee, ettei työssä kehity, kun ei käydä koulutuksissa. Työntekijät tänä päivänä odottaa ja vaatii tosi kovasti, että he pääsevät koko ajan kehittämään osaamistaan ja oppimaan uutta työnsä ohessa. Maailma muuttuu niin vinhaa vauhtia, että jos ei koko ajan pysy kärryillä ja opi uutta, niin todellakin tippuu kelkasta. Ja siitä näkökulmasta odotus ja vaatimus on todellakin validi ja oikeutettu. Nyt se ongelma syntyy siitä, että suurin osa siitä oppimisesta ja kehittymisestä tapahtuu työn ohessa ja työtä tehtäessä. Mutta kun me puhutaan oppimisesta ja osaamisen kehittämisestä, niin me yhä edelleen ajatellaan herkästi kursseja, koulutuksia ja valmennuksia. Tämä ongelma syntyy yksinkertaisesti siitä, että kurssit, valmennukset ja koulutustunnit ja koulutuspäivät on niitä, joita me seurataan. Ne on niitä, joita me mitataan. Ne on niitä, joita HR raportoi muulle johdolle ja ne on niitä, joita toimitusjohtaja hallitukselle raportoi. Kun me puhutaan learning management systeemistä, eli oppimisen, johtamisen järjestelmästä, niin me puhutaan alustoista, jolla on erilaisia kursseja ja erilaisia kurssipolkuja tai kurssikokonaisuuksia. Ja sitten me seurataan, että miten työntekijät siellä etenee. Me ollaan opetettu ihmiset ajattelemaan, että oppiminen on kursseja ja koulutuksia. Ja aina työelämässä on niin, että se mikä on konkreettista, mitä seurataan ja mitä mitataan, niin se on ikään kuin olemassa ja se muu jää vähän niin kuin epäkonkreettisemman, höttömäisemmän ikään kuin asemaan. Siitä on vaikeampi puhua ja siihen on vaikeampi tarttua. Ja tästä tullaan siihen ratkaisuun. Eli meidän pitää oppia tekemään konkreettiseksi ja näkyväksi. Meidän pitää oppia mallintamaan sitä arjen ketterää oppimista. No koska me ei voida ennalta määrittää sen ketterän oppimisen sisällöllisiä tarpeita, koska määritelmällisesti se on sellaista oppia, jonka me ymmärrämme tarvitsemamme vasta sen työn timmellyksessä, eli oppia ja oivalluksia, joita me tarvitsemme sen työn tekemiseksi, niin se tarkoittaa sitä, että me ei voida ennalta määrittää, mitä meidän pitää sen työn timmellyksestä oppia ja sitten seurata sen toteutumista, mutta se, mitä me voimme mallintaa, on ne arjen prosessit, käytänteet ja toimintatavat ja rakenteet, jotka mahdollistaa sen meidän oppimisen, jotka ohjaa sitä meidän oppimista ja jotka vähän niin kuin pakottaa meidät oppimaan. Me voidaan jäsentää ne, me voidaan määritellä ne, me voidaan piirtää ne, me voidaan mallintaa ne, paikantaa ne. Ja sitä kautta me nähdään aukkopaikat, me arvioidaan, että onko se ehyt kokonaisuus, puuttuuko sieltä jotain. Me voidaan kehittää sitä arjen oppimisen infrastruktuuria ja me voidaan mitata sitä.
Ja tämän mittaamisen kautta, sen mallintamisen ja sen seurannan kautta me tehdään näkyväksi ja konkreettiseksi työntekijöille, että hei, tässä on tämmöinen upea oppimisen infrastruktuuri, joka väistämättä johtaa siihen, että sinä opit koko ajan työssäsi. Ja yksi niistä tärkeistä arjen prosesseista on aika ajoin yksilönä ja tiiminä pohtia miettimään, että mitäs kaikkea me ollaan opittu, kun me ollaan näitä hommia tehty nyt vaikka viimeiset 3 kuukautta. Eli yksi niistä prosesseista tai toimintatavoista on sellainen, että myös sen opin sisältö tulee meille näkyväksi. Sitä arjen oppimisen infrastruktuuria, kun se on jäsennetty ja kun sitä seurataan ja mitataan, niin siitä pystytään raportoimaan myös muulle johdolle, siitä pystytään raportoimaan hallitukselle ja siitä pystytään raportoimaan omistajille, joita luulisi asian kiinnostavan, koska siihen perustuu se tulevaisuuden menestyminen. Eli nyt kaikki mallintamaan, mitkä on ne oman organisaation arjen käytänteet, toimintatavat, prosessit, mitkä on ne rakenteet, joiden puitteissa, joiden hellässä huomassa, joiden ohjauksessa se arjen ketterä oppiminen tapahtuu. Ja sitten sitä voi kehittää, seurata ja mitata. Ja jos tarvitset apua, niin oikein hyvää päivän jatkoa. Bye.